Kaisanen, mitkäs fiilikset nyt, kun varmistui, että myös ensi vuonna jatkat Vepsussa? No totta kai hyvät, että silloin kun talvella tulin, niin totta kai se tavoite oli, että tänne jäähän sen pidemmäksi aikaa kuin ensi vuodeksi. Joukkueella kausi mennyt hyvin ja itselläkin jossain määrin ainakin, että tosi hyvillä fiiliksillä tietenkin. Omasta kaudesta puhuit jo, mutta kerro vähän enemmän, että miten se henkilökohtainen kausi on mennyt? No joo, oma kausi silloin tulin aika lailla tammikuun loppupuolella. Oli just koronassa itse asiassa ennen kuin tulin tänne, se testi oli 2 viikkoa ollut testissä ja sitten sen jakson päätteeksi päätettiin tehdä sopparia. Niin, talvikausi meni oikein mukavasti, siinä oli pientä nilkkavaivaa, mikä sitten uusiutui tässä kesällä, että alkukesä oli ihan hyvä, siinä sai vähän vähemmän peliaikaa, sitten tuli hyvä jakso itselle, että sai enemmän pelata. Sitten se on vähän harmillisesti päätty, että tosissaan se nilkkavamma uusiutui ja sitten sen jälkeen ollut pientä sairastelua, että henkilökohtaisesti vähän kaksijakoinen kausi, mutta toisaalta ihan niin kuin ihan ok kausi, että pitkästä aikaa päässyt taas pelaamaan liigaa, niin se on ollut päätavoite, niin jossain määrin kuitenkin voi olla ihan tyytyväinen. Ja mitkä sitten sun kehityskohteet tästä eteenpäin? Joo, no nyt on kauden jälkeen pari leikkausta, että kunhan niistä toivotaan, niin tuossa talvella on tarkoitus kyllä laittaa työhanskat tässä käteen ja painaa kovasti hommia talvella, että totta kai ensi kaudelle päätavoite, että pysyy enemmän ehjänä ja ehdottomasti haluaa ottaa isomman roolin sitten ensi kaudelle, että haluaa enemmän pelata ja olla siinä avaavassa roolissa sitten enemmän ensi kaudelle, että varmasti niin kuin tasaisuutta siihen ja että pystyy olemaan kunnossa enemmän, niin ne on ne isoimmat kehityskohteet tuohon ensi talvelle ja ensi kaudelle. Ja sitten vielä, että minkälaiset odotukset sulla on niin kuin overall ensi kaudesta vaikka joukkojen kannalta tai sitten ihan omalta kannalta? No joo, nyt on vähän jännä paikka, että vielähän ensi kauskin vähän auki, että meillä on pelattavaa tällä kaudella niistä Euroopan paikoista, että ne varmaan vähän määrittelee myös niitä ensi kauden tavoitteita, että se kehitys, mikä joukkueella on ollut tällä kaudella, niin se on ollut hyvä ja mä uskon, että ensi kaudella pystytään varmasti vielä kehittyä entistä enemmän, että kyllä mä aika luottavaisin mieli on siitä, että Vepsu kamppailee ensi vuonna siellä ylemmässä jatkosarjassa vielä niistä kovemmista seosta.